Tervetuloa uuteen videon tyypit. Tänään me koitetaan uutta tripodia, missä te tällä hetkellä ootte. Te ootte aijassa tällä hetkellä kiinni, kun se tripodi on semmonen joustava. Niin katsotaan mitä se voi tehdä. Mä näytän sulle minkälainen se on ja kerron mitä se tekee. Sitten jos haluat, niin sä voit ostaa sen. Mä voin laittaa linkin tonne alas, jos haluat ostaa sen. Se on aika hyvä kuvaamiseen. Mennäänpäs nytten videoon. Tässä se tripodi on, eli siinä on joustavat jalat, mitkä voi mennä ihan vaan mihinkä suuntaan, kun ne on kyllä aika todella vaikeata liikuttaa. Niin miten tää toimii? Niin sä ruvat tämän osan tuohon. Tuolla on pikkuinen ruuvi, tai sitten sä tonkin voit laittaa tohon. Ja sitten tässä on tämmönen. Tästä voi kiristää tätä, että tää ei sitten liiku niin helposti. Niin sillä se toimii. Joo, mennään harjuille. Ne ovat tuolla mun takana, tuolla. Me ollaan nyt tämmöisessä risteyksessä, mihinkä menee tänne taakse, tuolla missä eka harju on, ja sitten tänne. Ja aika monta suuntaa, mutta me mennään tänne harjulle päin. Täällä me ollaan, täällä on todella tuulista. Todella tuulista. On lehtipuita. Sielläpäs näkyy myös toinen harju. Tuolla. Siellä se on, sinne me mennään seuraavaksi. Mutta mä näytän teille pikkusen salaisuuden mikä täällä on. Mikä on just tuolla puussa jos näette. Sieltä mennäänpä sinne. Tässä se paikka on. Täällä tämmönen pikkuinen mesta. Aika kiva mesta, mutta hui, oikein taas kaaduin. What's up, baby? Tässä mun edessä pitäisi olla puumaja jossain tuolla. Niin mäpäs katon, missä on edes enää siinä. Ihan palasina tää. Kato. Tässä se on risteys tuonne harjulle. Ujuma kimalainen. Kato häntä. Täällä me ollaan. Täällä myös tuulee aika paljon. Tuolla on tommonen monttu just tuolla. Kato näitä näkymiä. Todella hienoa. Tuolla on muuten Maaningan järvi. Tuolla. Jos et katsonut tähän asti, kiitos paljon. Se tarkoittaa todella paljon minulle ja minun kanavalle. Anyways, jatketaanpas reissua. Se kohta ollaan me ollaan tiellä. Kiitos että katsoit videon ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!